Ihan hyvin viimeisestä eurosta nousi kyllä. Se on niinku 26 kertaisesti takaisin saanut. Niin, sille sopivasti. Eri kenikku baby. Ja vieläkö Atta kolme? No kohta tulee semmoset niinku... Se ei varmaan tänä iltana pääse tästä pois, ketään saattaa olla vähän semmonen. Katsotaan niin ottaa vielä 10 listaa, että varmaan ajaa vielä. No sitten saattaa olla 20 kerrostakin pyyhinkiä. Niin. Niinku minulla. Vähän. Ja tapa muuten se kortti mulle. Muistuttaa vielä muistelua paljon. Ei mä veikkaan kanssa. Raakoitakin 4 kappaletta sinnekin vasta. Niitähän on jotain, katsokaa paljon minä voitin. Otetaan talteen niin tuolla. Lompakkoreen. Minä me sanomaan, kohta tulee taas. Mutta on hoppia, kun niin paljon tuli. Sieltä tulee. Ja lisää vaan. Antaa tulla vaan. Ota vielä kolme. Tässä kasvaa paljon. Ai. Ei. Rillin palkka päällä. Kohta taas tulee joku pistinä. Kyllä sinne meillä tulee. Vähän ota joutaa. Saksan tuossa on. Otan ne vähän liian aikaisen nopeet. Älä vittu väärää peliä tässä saatana pelaa. Ja just kun sanoo vielä, että pistä paremmin. Niin. Ei, annahan vaan. Ei. Tässä Niin lähdetään taas, mutta... Tässä
Tässähän sitä elää. Mutta viimeisellä vahvaa pelillä antaa sitten sen 50 €, kun otapa siitä. 61 €. Ja verkkiä. Verkkiä tuli 10. Onko iso? Ei joku on. Kohta iso. Yhtä varmasti. Se on aina vähän kiusaa tältä. Minä olen ihan tuon moostanut. No, kyllähän nuokin on kyllä kenestä. Viimeisellä sitten vapaa peli ja 25 lisää. Terve. No ei, kun meillä on 6. 6 lisää vielä. Ei skarppaa nyt hei vähän, että vain 6. Päästä sinne. Kone on silleen, että ota nyt kaikki kun kerran tulit tänne. Vähän sullakin video on mennyt kuin 6 minuuttia. Ei, tässä vielä joutaa toisen mokomankin. No niin. Oi. Ja vielä 5. 10. Ei, Ristus. Ei oo. 30 siitä. No, kyllä joutaa, kyllä joutaa. Nyt loppuisin vapaasti. Viikonen! Kusetusta saatana. Ei oo rahaa, ota kaikki nyt, lähde menee. Tuo oli 20 nappaa pelissä.